Mä oon Ede ja takana oleva hyypiö on Pete. Ja tervetuloa jälleen meidän Pohjois-Karjalan pikkukaupunkien tourillemme. Tässä ohjelmassa, tai jos otetaan ohjelmaksi ilkeä edes kutsua, me olemme kiertelemässä pitkin Pohjois-Karjalan pikkukaupunkeja. Edellisellä kerralla rämmittiin Outokummussa, joka on nyt syytä jättää Petrinkin pahojen muistojen sekkaan. Jotenka seuraavaksi olemmekin matkalla sitten Pohjois-Karjalan suurimpaan pikkukaupunkiin, joka totta kai on Lieksa. Mutta mitäs tällä kertaa riäkkyläläiselle sivistyneelle ihmiselle Lieksa kertoo? Tässä kuulopuheiden perusteella kuulin, että sen perusti 1640-luvulla jonkinlainen Kreevi, Paavi, Pappi, vai mikä Pietari Braaheko sen nyt nimi olikaan. Ja sitten varmaan sen kaupungin nimi oli ennen Brahe. Luulisin ainakin näin. Jos siellä kerran sitä pinta-alakin sitten riittää semmonen enemmän kuin mitä Joensuussa varmaan. Tai varmaan saattaa olla, että Joensuu on jo painanut siitä Lieksasta ohi, mutta mehtäisellä pitäisi sen verran riittää, että meikäisellä kyllä pitäisi viihtyä. Toisin kuin Outokummussa. Mitä muuta minä tiedän Lieksasta? Minä en tiedä yhtään mitään Lieksasta. Kaikki mitä minä tiesin äsken Lieksasta, niin kuulin Eetulta tässä äsken. Niin. Sitä tässä on lukion käyty ja hyvin näyttää tiedot jääneen talteen. Mutta sehän on myös Pielisen rannalla, niin pitäisi sitä sinun haluamaan rantaakin olla siellä, mitä valitit, että ei ole Outokummussa taas. Mulla on vähän kurkkukippeä tässä aamusta. Viime yössä tuo vettä vähän pauliikosemmilla. Sitten kurkku oli käheen ja sitten Eetu antoi jotain ihmelääkettä ja meni sitten vielä enemmän kurkkukippeemmäksi siinä. Niin kautta miten tää nyt ääni lähtee tässä päivän aikana. On Lieksa kyllä erämaakaupungin tittelinsä ansainnut, että tässä on kuljettu Lieksaa ehkä jotakin 20 kilsaa, niin ei tässä nyt ole ympärillä ollut kuin vaan suotapasta, mehtää ja lampia, mutta sitten sattui semmonen mielenkiintoinen paikan nimi nyt, joka jäi soimaan Petrillä päähän, että mikä se nyt olikaan. Elikkä paikan nimi Korpijärvi. Jotta se vaikka sukunimeksi kuulostaa niin jyrkältä. Semmosta voi erämiehen unelmaa. Sen R-kirjaimen takia. Tämmöstä maisemaa sitä on. Kun katsoo tunne vasemmalle näkyy mehtää, kun katsoo tunne oikealle näkyy mehtää. Ja välillä on sitten lampia, puroja ja sitten tämmösiä suonsilmäkealueita. Ei tällä oikein tällä erämaassa muuta näytä olevan. Etkö sä tykkää siitä? Saisihan tällä tietysti, onhan tuolla hiekkatietä ja tämmöstä, että sinne pääsee kulkemaankin, ettei tarvitse ihan tuolla samoilla tuolla sysimetsissä Korpijärvi-alueilla. Suonsilmäki. R ja S täällä viljellään tällä bussissa takapenkillä tänään. Edellisestä reissusta oppineena pitää sanoa, että jätän nyt kaiken, no en nyt ihan kaikkea semmoista yhteiskuntallista potaskaa, mitä siellä tuli lauvottu. Yritän välttää sitä, että minusta tuntuu, että se on niin kiinnostavaa asiaa joidenkin mielestä. Kiinnostaa. Niinpä tosiaan, että pyrin tosiaan välttämään sitä, mutta pakolla sitä tullaan sanottu. Jo valmistautumista ylihuomenna alkaviin yliopiston yhteiskuntatieteiden opintoihin, niin kerään tällä niin kuin vähän jo, mitä sen sanois, ennakkopisteitä. Säälipisteitä. No kiitti vaan. No niin, nyt olemme saapuneet sitten Lieksaan. Mutta ensimmäinen, joka pisti silmään siinä matkan varrella oli, että me oltiin ainoat, jotka tulivat Joensuusta, jotka ihan perille Lieksaan asti meni. Mistähän se voisi johtua? Kaikki, jotka tuli Joensuusta, muutkin, ne jäivät aina matkan varrella. Matkan varrelta tuli niin Enolta, Voimaharjulta, mutta kaikki jättäytyi aina matkan varrelle. Tämäpä mielenkiintoista selvittää. Niin, teoria sille, miksikä muut ihmiset eivät sieltä Joensuusta asti tai mistään muualtakaan tulleet linja-autolla tänne asti, kun myö hulluttua sitten. Kattokee nyt näitä teitäkin. Teillä on vaan tämmösiä männyoksia ja neulat ja kaikki
tienposket täynnä. Tää on niinku just tämmönen erämiesten kaupunki, että ne on ihan vaivalla tuonne näitä kuusia ja mäntyjä tänne. Nyt olisi tämmönen mahdollisimman erähenkinen tunnelma tiellä. Sitten jos ei ole niinku sikaari, niin käyttää tämmöstä korviketta, tämmöstä kuusen käpyä. Polttellos dadjällä sitten. Sielläkin saa tällä tavalla samoilla ja mitäs siellä tapahtuu? Kato, ne työntää Pooken rekkaa, että päässyt eteenpäin. Pitäisikö mennä työntämään? Mitä ne tekee? Kyllä tää on melko alkukantasta tää elämä. Ihan selvästi. Kun oltiin siellä kaivoskaupungissa ja nyt ollaan tämmöisessä eräkorppikaupungissa. Näitä on hienoja variaatioita näistä Suomen kaupungeista. Vieläpä Pohjois-Karjalan sisällä. Että. Niin. Ihan vaan niinku Karjala alueella. Jatketaanpas nyt sitten tätä erämies samoilua eteenpäin siellä männyn ja kuusikon täytteisillä kaduilla. Ja tuoksutkin täyttää nämä kadut, että se on sen syvä puoli, että metsän tuoksu on. Mie tykkään tästä viihkan tuoksusta ja männyn neulasta ja hajusta. Tää on ihan semmonen just minulle mieleinen kaupunki, mutta en nyt tiedä minkälainen tarjonta täällä tai sitten muuten. Sehän ympäristön puolesta tämä on oikein makoisa. Se selviää kohta, siirtykäämme liikekeskustaan. Ilmiselvästi täällä keskustassa on jonkunmoinen saneeraus menossa. Siinä on K-supermarketti. Tokmanni on ja Tokmannin takana on Lidli, leipomo. Tätä ei olla vielä tonne asti menty, mutta vahvasti näyttää siltä, että tääkin on niinku yhden tien varten keskittyneet nämä palvelut. Mutta Petrillähän on heti voimakasta sanottavaa. Perkele. Halusin vaan pienen matkamuiston tuolta Henkki-aitasta ostaa tosta pikkuputiikista. Kattoo jotain erähenkistä tuotetta sieltä, niin semmonen tuommoinen puinen pienkoppi, niin sekin 8 € tietysti piti olla hinta, niin ei kuule opiskelijabudjetilla ei irto, ei. Olis sitä voinut vaikka isälle uistimen ostaa sieltä, mutta nekin varmaan ottaen 20 € kappale. Ei tule kauppaa. Millainen on tämä keskusta yleisilmeltä? Vaikuttaa siltä, että tämä on hyvin Joensuumainen sinänsä, koska täällä nyt tiet kaivetaan pystyyn ja maat muokataan ihan repaleisiksi. Ja kulkijoilta estetään nämä pääsyt sitten näiltä pääteiltä kulkeminen ja tämmönen on kaikki kiellettyä täällä, kun pistetään tie ihan kuopalle. Ja mitä täältä löytyy? Kaikki nämä Eetun luettelemat asiat ja Lidlihän se oli tuossa opiskelijoiden rockkauppa tuossa ihan lähellä. Mitäs minä nyt haluaisin löytää täältä? Tietysti minä voisin täällä taas kokeilla jossain bulikoida täällä, jos löytyisi kunnon joki tai järvi. No täällähän niitä varmasti on, niin siitä lyön vaikka pääni vetoon. Lieksanjoki ja Pielisjärvi. Mennäänpä sinne Lieksanjoelle sitten tästä. Ensin kun ollaan kierrelty, että millainen tämä erämaakaupungin liikekeskustan palveluntarjonta voisi olla. Eihän tässä mikään. Ihan kiva pikkukaupunki tämä on, ravintoloinen, kirjakauppoinen ynnä muuta. No, parasta etten kerro tässä sitten enempiä, että ette tuot jälleen tätä yhteiskunnallista potaskaa, kun tuo ette sitä halua kuunnella. Se on tämmöstä, olin sanonut itteni ikinuoreksi, en tosiaan. Zombiksihan ne minun jotkut ovat sanoneet, kun henkinen ikäkin on testin mukaan 46 vuotta. Ai. Se selittää kyllä minun jutut. Mutta selittääkö se sitten, että millaiset jutut Petrillä on? Minä olen nähnyt tällä vaan näitä jonneja, jotka vaan näillä moottoripyörillä ympärissä. Siis Outokumppu kun saavuttiin, niin minä en nähnyt yhtään mitään nuorisoa siellä. No se 2 tyttös, nämä meni ehkä jollain skootterilla ohi. Niin sille. Mutta tiellä on asia ihan erikseen.
mutta tämä miljöö on näköjään jämähtynyt jo 90-luvulle sillä tavalla, että siellä vaan näitä nuorisoa, kun menin tuossa autollakin ohi, niin sieltä vaan kuuluu sitä samaa musiikkia, mitä esimerkiksi vaikka tässä Pitkä kuuma kesä-elokuvassa oli näitä tämmöisiä kappaleita, jonkinlaisia iskelmiä. Mikäs homo-momentti tuo on? Siinähän näette mitä siinä lukee. Siinä on Homo Ville ja Homo joku Joona tai Janni vai mikäli mahtaa olla tuo toinen. Mutta tämä ei ole mitään lesboilua eikä homoihin liittyvä ollenkaan. Tämä on tämmönen yhdistelmäkaari tässä, jotka ovat erikseen sitten monumentoitu ja sitten varmaan iltasella se sitten iskee valot päälle. Valokaari ympyrältä siinä sitten iltaisin. Mut mitä se sitten esittää? Sen tietänee vain Tidalea. Tässä matkalla Lieksanjoen uimarannalle sattui pieni tragedia. Lieksan nähtävyydeksi on sanottu vuonna 1955 valmistunutta vesitornia, mutta Petrillä on voimakas sana tähänkin nähtävyyteen. Olisin halunnut niin kiivetä tuonne saksalaisen käsigranaatin näköiseen torniin, mutta kun oveen olivat pistäneet kiinni, niin eihän sinne ole mitään päässyt. On vain yksi ainut tuossa alhaalla tuo ovi. Tää varmaan olisi tuonne ylös ihan tuonne tasanteelle voinut mennä, mutta ovi on kiinni eikä sitä avainta varmaan mistään suon, niin kyllä tää on taas tämmöstä. Paskoja pihlajan marjoja. Happamia on oikein pihlajan marjoista. Paskaa sanoi Petri Lieksan tornista. Jospa sitten se Lieksanjoen raikas vesisinnu taas sitten vähän rauhoittais. Siinä se Lieksanjoki on. Kohta sinne mennään pulikoimaan. Se kartassa näytti paljon leveämmältä, mutta jälleen kerran on Petemiehellä tällä kertaa pukukopeista sanottavaa. Kato nyt, nää on tämmöstä luksuspukukoppia. Tämmönen viemäröinnitti on täällä ja penkit on ihan silleen ja varmaan vielä jollain pyyhittykin, niin kuin täällä on varmaan huoltomies. Noniin, päivystävä huoltomies käy täällä niin kuin varmaan joka päivä tämän tarkistamassa tämän pukukopin kunnon. Ja sitten jos vertaa tuonne Riekkylän Joensuun tai Kitteen pukukoppeja, niitä rantojen pukukoppeja, ne on ihan paskoja. Niissä on niinku lattia hommeissa reppeily ja niitä ei kukaan koskaan käy siivoamassa ja siellä mitään liekusta ja paskaa nuukissa. Tällainen istuimien alla siellä ja jos se edes kattoo. Ja tiellä Lieksassa on tämmöiset porhojen pukukopit. No minulla on osin selitys. Kitteen Joensuun, niillä taloudet ovat vähän miten ovat, mutta Lieksan talous on täysin kunnossa. Tässä se näkyy. On varaa investoida tämmöiseen ja pitää huolta. Ja se, mikä on tässä mielenkiintoista, niin tuolla päin on ihan lähellä tuota uimarantaa vielä urheilukenttäkin. Siinä saa niinku urheilla ja sitten tulla tänne pukukoppiin vaihtamaan vaatetta ja muuta. Ja sitten tuolla käy vielä uimassa. Kaikki hienot tämmöiset urheilupalvelut tässä samassa pisteessä ja hyvin hoidetussa pisteessä. Mut miten on muualla? Ottakee muut kunnat vähän oppia tästä Lieksasta. Näin se pitää asiat hoitaa. No uima, tämä järjestelyt on hyvät, mutta se jokihan se itse ratkaisee, että... Mut se nähdään kohta. Se nähdään kohta. Tuleeko Petrille Outolammin tapainen järkytys vai sattuuko tapahtumaan jotain ihmeellistä? We will